Missä oliks latvia tässä näin? Ehkä joo. Se on tää on Liettua. Se on varmaan Tanska on tossa. Emilian käden alla. Ensimmäinen homma. Sido valkoisen ämpärin kannessa olevaan naruun isohko kivi. Pidä toisesta päästä kiinni ja lasket sen pohjaan asti. Näkyykö panssi? Näkyykö hyvin? Nyt on pohjassa. Veden happamuuden eli pH:n mittaaminen. Ota pH-mittauspaperi paketista. Pidä pH-liuskan päätä vedessä noin minuutin ajan. Mitä sille pitäisi tapahtua? Se pitäisi muuta väriä. Kuinka kauan sitä pitää? Yksi kaato sen pois! Niin kauan se muuttuu. Vertaa liuskan väreen malliin, josta näet veden pH-arvon. Vähän viheltäväksi. Vie käytetty liuskan roskikseen. Ei se haise oikein millekään. Niin. Vähän samaa. Ihan vähän samaa. Mikä oli tää? Mä en tää veden päältä ne loppuun.